Valmistusteknisesti haasteita aiheutti eritoten painot, koska laitteen sisälle asennettiin niin sanottuja moduuleja, joiden kokonaispaino on noin puolet koko laitteen painosta, eli 75 tonnia. Niiden saaminen tuonne sisälle, joka aiheuttaa myös sen, että tila vähenee ja hitsausjärjestykset täytyy huomioida hyvin. Lisäksi painekokeet suoritettiin 4 eri vaiheessa ja viimeisessä vaiheessa täyttötilavuus oli kokonaiset 409 kuutiota, joka tuli myös huomioida hyvillä tuennoilla, että vaippa kestää ja myös hallin lattia kestää. Hyvällä suunnittelulla tästäkin selvittiin.